Tässä on kaikista paras akkoslaulu ikinä. A niin kuin Ai saatana kumisaappas. B niin kuin Banaani. C niin kuin Check, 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 check. D niin kuin Daddy, chill. E niin kuin Ei vittu kytät! Vittu kytät! Ei vittu kytät vittu! Laita haneen täältä! F niin kuin Leida mittilä. G niin kuin H niin kuin Haista vittu! I niin kuin Idiootti! Paskahousu! J niin kuin Jätä jämät! K niin kuin kuka ei huoli mua? L niin kuin Liikunta iskee läksyt päähän. M niin kuin Muumipeikko!